avirahoituksella uusia tuulia. Nyt vuoden vaihteessa niin meillä vaihtui lasten ja nuorten liikunnan kehittämismäärärahan jakava virasto. Aikaisemmin sitä valtionavustusta lasten ja nuorten liikunnan kehittämiseen jakoi elinkeino-, liikenne-, ympäristökeskus. Ja tässä tapauksessa Uudenmaan ely-keskus, joka hoiti sitten myöskin Hämeen ja Kaakkois-Suomen elyn alueen tehtäviä näissä asioissa. Tosiaankin nyt tammikuun alusta niin virka siirtyi minulla, kirjastoihmisillä, nuorisoihmisillä ja koulurakentamisen valtionapua hoitavilla parilla henkilöllä niin aluehallintovirastoon. Oikeastaan mitään muuta muutosta ei tullut kuin se, että kyltti oven vieressä vai. Samat henkilöt hoitaa edelleenkin samoja tehtäviä samalla toimialueella ja ihan samalla periaatteella. Valtionavustus lasten ja nuorten liikunnan kehittämiseen on se avustus, jota nyt ollaan jakamassa. Helmikuun loppu on hakuaika ensi lukuvuoden hankkeisiin. Ja näissä hankkeissa tosiaankin niin suuri osa tällä hetkellä on jo tämmöistä koulupäivän liikunnallistamiseen tähtääviä hankkeita. Nämä varsinaiset liikkuva kouluhankkeethan on valittu jo aikaisemmin, siellä on 17 kuntaa mukana ja ne saa sitten sen valtionavustuksen omaa reittiä pitkin. Mutta meidän kautta voi nyt sitten tulla uusia kuntia, uusia kouluja mukaan tähän hankkeeseen. Ja kyse on tosiaankin lasten ja nuorten liikunnan kehittämisavustuksesta. Tätä avustusta voidaan myöntää myös järjestöille, muille tahoille, siis muunkinlaiseen toimintaan kuin pelkästään koulupäivän liikunnallistamiseen tähtäävään toimintaan. Tämmöiseen säännölliseen viikoittaiseen liikuntaharrastuksen edistämiseen, jossa pääpaino on vähän liikkuvat lapset ja nuoret. Tavoitteena on erilaisten toimintamallien löytäminen, erityisesti terveytensä kannalta liian vähän liikkuvien lasten ja nuorten liikunta-aktiivisuuden lisäämiseksi näiden suositusten mukaiseksi. Eli se on se tunti pari päivässä, mitä tätä liikkumista lapsilla ja nuorilla tulisi olla. No sitten tämmöiset tasa-arvo, yhdenvertaisuus näissä liikuntaharrastamisen mahdollisuuksissa ja syrjäytymisen ehkäisy, terveyserojen tai vähentäminen, tämmöiset sosioekonomiset erot, niin kaikkea tämmöistä pyritään niin kuin joko siis estämään tai lisäämään. Hakuaika on alkanut tuossa tammikuussa ja tosiaankin tämän kuun loppuun mennessä. Hausta on mennyt ilmoitus kuntien liikuntatoimelle, koulutoimelle ja myöskin kouluihin. Ja sitten myöskin ne tahot, muut tahot, järjestöt, YM, jotka on aikaisemmin saanut meiltä avustusta, niin on saaneet tiedon tästä uudesta hakuajasta. Jos olette aikaisemmin hakenut tätä rahaa ja mahdollisesti saanut sitä, niin käytännössä sama säännöt, kuviot kuin aikaisemmin. Hakuohjeen lomake löytyy opetus- ja kulttuuriministeriön internet-sivulta tuommoisesta osoitteesta. Opetusministeriön internet-sivun nimi on tosiaankin minedu.fi. Se tulee englannin kielestä, en tiedä miksi, Ministry of Education. Mutta näin se vaan on. Ja sieltä kohdasta avustukset, siellä on kaikenlaisia tämmöisiä kohdeavustuksia, projektiavustuksia ja niin edelleen, mutta se on yhtenä siellä mukana. Hakemukset tulisi toimittaa Etelä-Suomen aluehallintovirastoon kuun loppuun mennessä ja siinä postileima riittää. Aina tahtoo tulla sitten vielä niin kuin seuraavalla viikolla vähän niin kuin oikeastaan myöhässä tulevia hakemuksia, mutta ei niitä ole sen kummemmin hylätty. Sitten jos joskus toukokuussa lähettää, niin sitten myöhässä. Koska me teemme valtionapupäätökset toukokuun loppuun mennessä. Ei oikein kerkeä enää siihen käsittelyyn. No, avustuksen hakeminen ja käyttäminen. Avustuksen hakijana voivat olla kunnat, kuntayhtymät, järjestöt, säätiöt, erilaiset koulujen ylläpitäjät. Meillä on ollut tässä vuosien varrella niin
muun muassa tämmöisiä niin säätiön ylläpitämiä kouluja. Suomalaisvenäläinen koulu esimerkiksi Lappeenrannassa on saanut meitä avustusta. Mutta yksittäinen koulu ei voi niin kuin hakea sitä, että se on aina se koulun ylläpitäjä, ja jos on kunnan ylläpitäjä pitämä koulu, niin kunta hakee. Jos siellä tulee hakemus, jossa selkeästi näkee, että tässä nyt on koulu tehnyt hakemus ja rehtori pannut nimen alle, niin pyydetään sitten täydentämään sitä hakemusta sillä tavalla, että sieltä niin tulee sieltä kunnan koulutoimistosta niin semmoinen jonkunlainen kommentti, että me ollaan hakijoina ja me otetaan se avustus vastaan ja sitten käytetään se sitten koululle. Eli hakemusta ei voi niin kuin täyttää väärin meille, me kyllä otetaan sitten täyttämään se oikein. Ja se täytyy sitten olla oikein sen takia, että valtion tilintarkastajat sitten meitä ojentaa, jos meillä on vääriä hakijoita ja vääriä avustuksen saajia. Tämä avustettavan toiminnan tavoitteena tulee olla toiminnan vakiinnuttaminen osaksi avustuksen saajan normaalia toimintaa. Eli kyse on tässä tapauksessa tämmöistä starttirahasta, jota voidaan myöntää samaan toimintaan pääsääntöisesti korkeintaan 3 vuotta. Eli ajatuksena on, että sen 3 vuoden kuluessa niin se toiminta vakiintuisi ja lähtisi pyörimään omillaan. Näitä avustuksia on jaettu jo vuosikausia ja joskus on käynyt kyllä niin, että siinä vaiheessa kun sitten 3. vuoden jälkeen ei enää avustusta hankkeelle ole tullut, niin hanke on sitten jostakin syystä ollut. Mutta tämä ei ole meidän tavoite, ja tosiaankin niin se tämmöinen vakiinnuttaminen koitetaan saada niin kuin aikaan silläkin, että ensin myönnetään ensimmäiselle vuodelle vähän isompaa avustusta ja sitten siellä 3. vuodelle sitten on hyvin paljon pienempää avustusta. Eli se oma rahoitusosuus, oma panostus pitää lisääntyä sitten siinä käynnistymisen aikana. No tuossa on hyväksyttäviä avustuksella tuettavia menoja, ohjaajapalkkiot, ohjaajien koulutus, liikunnan aluejärjestöt, muun muassa ESLU, järjestää runsaasti erilaista koulutusta ja meidän myöntämää avustusta voidaan käyttää niiden koulutuskustannusten maksuun. Liikuntavälineet kohtuullisessa määrin. Tuosta niin kuin haluaisin sanoa, että niitä koulun jumppasalin kaikkia kalusteita ei suinkaan ole tarkoitus sitten tällä avustuksella pistää täysin uusiksi. Että kyse on välituntiliikuntavälineistöstä, mailoja, palloja, sen semmoisia. Mutta ei telinevoimistelupelineitä ja niin edelleen. Ja no matkakuluja ja sitten tämmöistä muista muista kuin kunnan omistamista tiloista tulevia vuokrakuluja voidaan myös sisällyttää. Mennään nyt kunnan omistamaan uimahalliin sitten liikkumaan, niin siitä tulevia uimahallikuluja ei voi painaa näihin meidän kuluihin. Kunnalla täytyy niin kuin itse osallistua tähän. Eli avustusta ei voi käyttää sellaisiin kuluihin, jotka eivät suoraan edistä lasten ja nuorten päivittäistä liikuntaa, kuten tällaiset yksittäiset tapahtumat. Meitä haetaan joka vuosi sillä tavalla, että on joku tämmöinen teemapäivä tai muutama teemapäivä vuodessa järjestetään, mutta sehän ei ole säännöllistä viikoittaista toimintaa. Se on vain yksittäisiä tapahtumia, niihin me ei aina. Mutta tähän toimintaan voi sisältyä sitten näitä tämmöisiä niin kuin isompia kampanjoita, isompia tapahtumia, kunhan siellä on sitten mukana sitä viikoittaista toimintaa. No sitten rakentamiskuluihin meillä on ihan omat määrärahat menossa. Minullakin on tässä heti tämän tilaisuuden jälkeen kiire tuonne Pasilaan pistämään semmoisia isompia liikuntapaikkahankkeita järjestykseen ja esitetään opetusministeriölle sieltä. Ja siihen on ihan omat määrärahat. Rakentamiskuluihin hakuaika on vuoden loppuun mennessä ja kuntien liikuntatoimet tuntee sitten kyllä nämä. Näitä rakentamiskuluja voisi olla kouluympäristö, koulupihat, lähiliikuntapaikat. Ja niitä me ollaan näillä rakentamismäärärahoilla tuettu vuosittain semmoinen 20-25 koulupihaa eri puolelle toiminta-aluetta. No sitten tämmöinen kilpaurheilu
valmennustoiminta, niin siihen tämä raha ei ole tarkoitettu. Nämä kilpaurheilua harrastavat lapset ja nuorethan ei ole terveytensä kannalta liian vähän liikkuvia. Eikö niin? Ne on pelastettuja jo tältä jutulta. Kilpaurheilun tukemiseen on olemassa taas ihan eri rahoja. No sitten tämä opetushallituksen tukema koulujen kerhotoiminta, jossa voi olla niin liikuntakerhoja, niin siihen ei tätä avustusta voi myöskään käyttää. Jos sieltä opetushallituksesta tulee jo yhtä valtion rahaa, niin toista valtion rahaa ei meiltä tule. Yhteen hankkeeseen voi olla vain ja ainoastaan yksi valtion rahaa. Sitten voi olla kyllä jotain muuta ulkopuolista rahaa, jos jotakin hyväsydämisiä lahjoittajia löytyy, niin se ei sitten vaikuta meidän avustuksiin. Se on hyvä vaan. No tuossa olen tämmöisen karkean esimerkin tehnyt jostakin hankkeesta, pienen kunnan hanke koulupäivän liikunnallistamiseen. Ja mitenkä se budjetti nyt voisi vaikka ensimmäisenä vuonna suunnilleen mennä. Niin kuin sanoin, niin nämä on ihan esimerkinomaisia lukuja, mutta jotenkin noin toivottaisiin, että ainakin olisi sitä omaa rahaa. Ja siihen omarahoitukseen voi laskea jonkun verran myöskin oman henkilöstön työpanosta. Tästä henkilöstön työpanoksen niin kuin laskennallisesta sisällyttämisestä näihin kustannuksiin, niin meillä on eri alueilla hieman erilaisia käsityksiä, mutta minä edustan tuota käsitystä. Minä olen yhtä oikeassa kuin ne muut, jotka on toista mieltä. Missään ei ole kielletty, etteikö tämmöistä laskennallista kulua sinne jonkin verran voisi laittaa. Ja siksi toiseksi niin tämä homma ei pelaisi ollenkaan, jos ei niitä hyväksyttäisi. Nimittäin ongelma on se, että kunnilla tai järjestöillä tai kuka se oikeasti onkin, niin sitä omaa silkkaa, ihan oikeata riippuivaa rahaa niin tahtoo olla vähän. Ja varsinkin kun hommaa pistetään käyntiin, niin ei välttämättä ole sinne kunnan budjettiin niin varattu kovin kunnoisia määrärahoja tämmöiseen juuri käynnistyvään hankkeeseen. Toive on, että sitten myöhempinä vuosina sinne varattaisiin sitä omaa rahaa entistä enemmän. Tuossa on tuommoisen 30 tonnin niin kuin hankkeen rahoitus. Siitä voisi olla valtionavustus semmoinen 1/3. Käytännössä meillä on mennyt sillä tavalla, että se valtion raha on niin kuin hankkeen ensimmäisenä vuonna, sitten kun ihan oikeasti on katsottu, että kuinka paljon rahaa on kulunut, niin siihen tahtoo olla, että se hankkeen kulusta puolet on sitten sitä avustusrahaa ja loppupuoli on sitten sitä hakijan omaa panostusta. Näin se vaan tahtoo mennä, koska yleensä käy niin, että se meidän myöntämä avustus on pienempi kuin mitä on haettu. Meidän rahat ei riitä niihin määriin. Meillä on sellainen taktiikka, että yritetään antaa vähän niin kuin useammalle sitä avustusta, mutta ei ihan niin kauhean paljon. Eli nämä on sellaisia porkkana starttirahoja.